Morjesta vaan, Allu täällä ja taas putkin parissa tänään. Nyt on toivottavasti ääni sillä, että toi pelin ääni ei ole liian kovalla ja nyt mun puhe kuuluis paremmin. Eli en mä tiedä, onks mulla mitään ihmeellistä sanottavaa, että lisää putkia pelataan taas ja mennään vaan suoraan siihen pelin. Mutta joo, niin sitä mennessä. Tullaan täältä. Voisi ehkä jäädä johonkin lähtöön. Ei nyt välttämättä yks tarkalleen siitä. Tähän alueelle. Mä oon pukkia tässä pelannut edelleenkin vielä niinku kuvauksen ulkopuolella ja kyllä mä nykyään ammun paljon paremmin ja voitto en oo vielä yhtään saanut. Tänään soolopelit on haastavia, siellä on todella kovia pelaajia vastassa ja ne hypätään. Koska me halutaan tohtaa. Toivottavasti sinne ei tule ketään muuta. On se aika ikävä. Jos tulis. Mut joo, FIFA tosiaan, niin kyllä mä oon paketteja availlut niin kun mä oon tehnyt SBC, että mä pelasin Fullcraftiäkin vähän ja mut en oo mitään maininnan arvosta saanut. Että FIFAssa ei oo tapahtunut sen kummempia. Ja sitten tuolla Foot Champions, niin no ehkä mä en siitä kerro nyt vielä paremmin. Mulla tulee tällä viikolla, mä yritän julkaista tota no niin mun kun Foot Champions -palkinnot. Mulla on semmosia tulossa silloin torstai-iltana, mä en tiedä. Se voi olla, että mä teen sen jälkiselostuksena. Koska ne tulee silloin illalla ja mä luultavasti haluan avata ne silloin illalla, mutta mä en vitsi silloin hirveemmin puuta, enkä nauhoittaa. Mut joo, näillä mennään nyt. FIFA pitäis perjantaina sitten tulla, kunhan nyt kaikki menee niinku pitää. Meillä ei hirveesti mitään hyvää kamaa ole. Reppu tarvittais taas aika nopeesti tästä. Noita tarvitaan tää pistooli kanssa. Joo, mä vitti ottaa, olisi muuten ihan hyviä, mutta mulla ei paljon nyt oo tilaa repussa. Mä nyt kysyn tässä videossa ennen kuin mä unohdan, niin tästä pukkiin liittyen, että haluatteko te nähdä tota näitä ihan niin kuin kokonaisia pelejä esimerkiksi? Mä voisin periaatteessa näitä kokonaisiakin pelejä näyttää. Mut sitten taas mulla ainakin tulee niin monessa pelissä vaan tulee semmosia hetkiä, kun mä vaan olen hiljaa ja siirryn paikasta toiseen, niin mä en tiedä, olisiko se sitten niin mielenkiintoista edes kattoo. Et sen takia mä oon yrittänyt aika paljon leikkailla pois semmosia tylsiä kohtia. Mutta jos haluatte, että mä näytän niin kun vaikka kokonaisen pelin, missä mä siis näytän kokonaisen pelin. Niin kertokaa kommenteissa, että kun mä en nyt itse ainakaan välttämättä lähtis näyttämään kokonaisia pelejä, koska mulla tulee usein semmosia tilanteita, että mä saatan maata jossain pusikossa, ties kuinka monta minuuttia, niin se sitten välttämättä olisi niin mielenkiintoista katsoa. Mutta te kerrotte, haluatteko te sitä vai ette. Mutta oo, no niin, sniperia en oo muuten pitkään aikaan tässä pelissä löytynyt. Todella hyvä. Olisiko mulla jotain? No ei, ei tähän tarvi mitään parempaa. Ihan todella hyvä, mikä tossa nyt on. Täällä ei muuta oo. Mutta nyt ollaan löydetty ihan hyvin tavaraa ainakin, että niin sen puoleen. Joo, mun täytyis nyt lähteä varmaan sit siirtymään tuonne, mä en ehdi oikein katsoa näitä kaikkia tässä läpi, mutta nääkin tämmösiä kohtia, kun mä vaan juoksen toiseen paikkaan, niin tämmöset mä yleensä leikkaan pois, mutta koska ei mulla tässä paljon edes sanottavaa, niin
Mutta sanokaa, jos haluatte jostain syystä nähdä tämmöset vikoon, kun mä vaan juoksen. Mut joo, katsotaan taas sitten seuraavaksi, kun ollaan päästy tuonne. No niin, nyt ollaan päästy uudelle pelialueelle ja siellä saattaisi heti olla tappomahdollisuus. En tiedä. Ei se... Mä... oon vieläkään mikään kovin hyvä pitkän kantaman ampuja. Se taisi kyllä tyhjentää noita lat aika nätisti itse. Siinä ei taida mulle enää olla. Mutta... mä tässä... en tiedä, vois melkein mennä kattoon tää varmuuden vuoksi. Jos sieltä löytyis vaikka jostain syystä energiajuomaa tai... bandageja tai... painkillereitä, ne on aika hyödyllisiä. Aha, tänne alkaa sit sotaan pommeja kohti. Päästään äkkiä sisälle, niin kuin tässä käy huonosti. Pelialue tulee menemään tuonne suuntaan. Tämä nyt ei mikään paras paikka olla, että mä jatkan tästä sitten kyllä liikettä, se on eteenpäin. Kun on saanut käytyä enää läpi. Täällä ei mitään kovin hyödyllistä ole. Kerrot olin haudutettavissa. Nyt täytyy hetkeksi vielä tänne sisään sisään. Koira ilma, kun sattaa tuolla ikävästi. Joo, jonnekin tonne päin mä lähden tästä etenemään taas. Nyt onkin niin sanotusti jännä paikka. Koska mä en nimittäin osu yhtään tonne. Tuohon tippu toi loot tuolta, mutta mä en... tässä on pari keijaa pyörinyt tässä ympärillä, mutta... en oo kehenkään osunut. Tai olen osunut, mutta... no niin, kato! Nyt napsahti. Kuten näkyy, niin mä en oo mitkään paras ampu. Come on, nosta päätös, siellä. Come on. Näytä nyt itses. Älä oo ujo. Tuolla se kurkistelee. Yrittää löytää mua varmaan. Boy, come on. Että enhän mä osu siihen. Ei parannut nyt kauheasti liikkua, se kyllä huomaa mun kannattaa. En mä tiedä, mun täytyis lähteä pois täältä, mutta niin täytyy siihenkin. Mä annan sen mennä. Ei vaan, miks sä päät pois? Älä nyt poika veke. Please mene siihen arkulle, please mene siihen. Sitten mä voin ampua sut oikeesti. Tai pysy paikoilla, sitten mä voin osua.
tuhoa. Koska mä en nyt oikein luota tähän mun tähtäämiseen. En ainakaan tällä aseella, koska mä en oikein tiedä miten tällä ammutaan. Sen verran mä tiedän, että mun täytyy lähteä pois täällä. Mä nyt ehdin jäädä tappeleen yhtään pitäväksi saada. Ikävä kyllä. Mut siinä oli pari äijää, kehen mä sain niinku osumia jo. Ja yhden sain puskan läpi tapetin. Ihan hyvä. Mä tiedän, kun mä näin, mä juoksin tossa noin tänne pelialueelle, sit mä näin, että tuonne tippu tuo loot, niin mä tiesin, että siihen tulee joku, niin mä näkyy tuonne pusikkoon makaamaan. Mut sit, siinä oli yksi äijä, kun se tippu se loot, niin mä ajattelin, että okei, ei siinä oo ketään vielä, kun mä menen odottaa, että joku tulee sen. Siinä oli vissiin siinä lootilla saman tien joku auton kanssa. Koska yksi äijä lähti siitä autolla pois melkein saman tien, kun se loot oli tullut siihen. Mä en sitä saanut, mutta sitten tuli pari muuta ajan myöhemmin. Nyt joku nyt. Mä en tiedä missä tuolla jossain. Jossain tuolla mä en nyt paikata sitten. No en mä näe ketään. Täytyy nyt katsoa, että missä se. No hitpointsia tuli ihan kivasti, kun mä osuin tyyppeihin, mutta ei se sitten ollut tarpeeksi. Missä tää äijä oli? Jaa, se oli jossain täällä. Mä en yhtään nähnyt sitä. Joo. Joo. Joo, mitä? Saman peli vaan saman tien. Se voi olla, että tässä jaksossa ei nyt tuu enempää kuin tää toinen peli. Kun tonkin pelin kuvaamisessa kesti jonkin aikaa, se oli suhteellisen pitkä. Mä vaan en tuu näyttämään siitä niin paljon. Sitten täytyy vähän katsoa, että mihin taas meinas. Tänne Los Leon, niin siihen mä en halua. Se on niin. Se on niin paha paikka, mä en tiedä. Olka tohon. Katsotaan, jos päätäis sen ehjin navan. Tuss. Joo, se on tämä. Katsotaan jos vaikka saatais heti alkuun tappaa. Tää on aika lähellä Los Leonisia, niin voi olla tää tänne tulee päälle. Ei näyttäis tulevan ketään muita, okei, ihan kiva. Tonne menee sitten aika paljon porukkaa taas vähän kauemmas. Se voi olla, että täytyy käydä siellä myöhemmin. Niin. Hyvä löytää reppu heti alkuun. Mä aina painotan sitä tärkeyttä, kuinka tärkeää on oikeasti saada reppu heti alussa. Pistoolikin löytyy hyvä. Tässä talossa ei sitten muuta olekaan. Tää vielä nää muut tästä läpi. Joo, kyllä, kiitos. Mitäs täällä? Tuu kohta mennä keittämään taas kahvia. On kurkku vähän kipeä. Vähän lämmentä kahvia. Lähellä. Mulla on level 2 jo. Ei tarvitse päivittää. Taas vielä sit se yksi talo tuolla. Ei vaan niitä on 2 pienempää. Showbaa. Okay. Mulla ei mulla niitä hirveesti joo. No miksei tää. Anna mennä, poika. Hyvä. Joo, okei. Täällä taitaa olla hirveästi mitään
Kun pandake olisi ollut kiva, mutta täällä ei semmoista ole. Ja taas mun täytyy lähteä juoksemaan. En oikein tykkää. Ai niin, täällä on vielä tää yksi. Yksi huusholli. Okei, hyvä, hyvä, hyvä. Täällä on ihan hyvä kappi. Vektoria en ole usein ennen saanut, mutta nyt on tullut sitten kahdena pelinä peräkkäin. Joo. Otetaan noikin. Kaasumaski. Täällä ei muuta tarvitse olla enää, ei. Joo, okei, sit vaan lähdetään vetämään täällä. Tuolla on aika varma. Sen oikeastaan mä en nähnyt kenenkään laskeutumaan, se voi olla, että siellä ei ole mitään, mutta... Mä nyt yritän mieluummin tällä kertaa liikkua nopeasti. Tuolla on ihan varmasti ainakin käynyt jo. Koska tonne alueelle näkyy laskeutumaan ainakin paljon porukkaa. Niin siellä on varmaan joku käynyt. Ainakin tää ovi tällä puolella näkyy olevan kiinni. En tiedä sitten. No niin, nyt aletaan vihdoin olemaan tällä alueella. Tässä muutamat talot olis, minne vois mennä tutkailemaan. Tässä kun äsken juoksin tosta on kraaterin yli. Mitä mä kutsun kuolemanlaaksoksi. Vähän siinä kuumotti, kun oli niinku... Kattelin, käännyin ympäri... Käännyin ympäri ja katsoin tota niin pari kaukaisempaa puskaa näytti ihan äijöltä, niin mä maastuin saman tien ja ammuin parit laukaukset sinne. Täällä on mun pistoolla. Ei siellä sit ketään ollut. Shedi, minä olen minun. Mitä täällä on? Lisää panoksia täällä. Näin paljon tarvii. Joo, ei täällä ole mitään kotihyödyllistä. Mä vetän, että mä vaan jatkan saman tien tuon. Vaan sinne, joo. Ei tarvitse tänne ainakaan tulla. Kato nää mieluummin ihan yksin, jos ei haittaa. Ei näyttäis olevan yhtään mitään hyödyllistä. Ei, toinen. Koko ajan kuuluu jotain ääniä jostain. Kiva käyntiä katsomaan, että missä. Tällä taida olla kyllä mitään hyödyllistä. Näyttää vähän siltä nää tavarat, että päämistä on kyllä jo tutkittu. Ihan liikaa jotain backpackeja ja tämmöstä. Täytyy keksiä, että minne on seuraavaksi mennä. En tiedä, mulla tuntuu aina kun näitä videoita kuvaa, niin mulla tuntuu aina menevän paljon heikompi, koska... Siis mä voin vaikka mun... Niin kun... Vanhoista peleistä näyttää tilastoja, että tilastojen mukaan... Siis mä saan niin yleensä... Ihan niinku 2 tappoa per peli. Mä en vissiin vieläkään oo saanut yhtään peliä, missä vois 3 tappoa per peli tai enemmän. 2 on vissiin vieläkin mun varrella, mutta... No kun näitä videoita kuvaan, niin viime pelissä mä nyt sain sen yhden, mutta tässäkin on ollut niin tylsä, mulla ei ole yhtään tappua. Tää on vaan ollut sitä, että mä oon juossut haastattu täällä ympäriinsä. Eilenkin illalla pelasin yhden, niin joutuin saman tien nörkkitappeloon yhden kanssa ja ihan niinku heti alussa.
Sitten toinen peli heti sen jälkeen, niin laskeuduttiin yhden toisen kanssa samalle mestalle. Juoksin yhteen taloon, hain sieltä aseja lähin saman tien perään, koska mä ajattelin, että jos se nyt ehtii löytää kans aseen, niin sitten tässä voi käydä huonosti, mutta jos mä menen ampumaan sen ennen kuin se löytää asetta, niin se on sitten hyvä. Ja mähän mä sen sainkin ammuttua semmonen vessaan piiloisi. Se oli pistooli löytänyt, mutta eipä se sitten tarpeeksi oikein ollut. Mulla oli siinä joku umppi. Umppi tai vastaava. No niin, penkillä. Löytyy 762, mutta kun AKM ei sitten voi löytää. No mistä? Täällä on taas jotain. Toivottavasti ottaa hieno takki päälle. Tankkeja. Täällä on tavaraa, mutta ei ole niinku mitään semmoista, jos täällä varsinaisesti haluaisi. Mä en oikeesti tiedä yhtään, että minä kannattaa siis mennä. Ei mitään kärry. Vähän lankankamaa. Jos kuvitella, että se alue menee ainakin tuonne, niin ehkä mä jatkan sinne. Tai... Oh boy. Tai jakso kertotaan yhtään paremmin. Mä vaan haluan nyt päästä liikkeelle. Mä haluan löytää jonkun. Mä haluan ampua. Aivan tosu. Tänään nyt mä tehdään. Joka kerta. Aina samalla. Keep on running. I keep on hiding. Mun tunnusbiisi tässä pelissä. Mutta mä katon tunnusbiisi vielä tässä. Mutta jos sieltä löytyisi jotain. Sitten täytyy tämän pelin jälkeen mennä keittämään kaffetta. Alkaa editoimaan saman tien. Mä olisin halunnut eilen maanantaina julkaista sen Squad Battles -palkan, mutta ne oli vaan niin surkea, että mä en viitti. Ei niissä ollut mitään katsottavaa. En mä tehnyt sinne mitään muuta, mitä olisi pitänyt näyttää. Että mun tiimi on aika lailla samanlainen. Okei, pieni muutos on tullut, mutta sen mä... Mutta sekin tuli nyt Squad Battles -palkintojen jälkeen, se muutos. Ja... Kerron niistä sitten tarkemmin siinä, kun mä näytän mun Food Champions-palkinnon. Ja se tulee tosiaan se video joskus perjantaina. Toivottavasti perjantaina. Mä nyt vaan jaksan editoida sen. Joko siinä torstai illalla iltana, tai sitten perjantaina siinä joskus päivällä. En tiedä. Mutta perjantaina pitäisi tulla se video. Kyllä toi, täytyy myöntää, että toi Squad Battle, no, se on jotenkin käynyt vähän tyllyä, se on aina vaan sama juttu, se on 45 peliä, tai oikeastaan mun tapauksessa se on 41, missään aina se. Silloin perjantai aamu yöstä kahdelta tulee yksi satsi pelejä, ja se kestää vaan jonkin aamu 6 tai aamu 8, ikinä ei pelaa sitä. Nyt mä oon pulassa, koska toi äijä on aika lähellä. Voi. Boom. Boom. Take that. Se oli mut aika lähellä. Täytyy nopeesti. Mä en tiedä, haluaks mä... Täytyy pistää tähän lagaan, en tiedä.
Mä en tiedä, haluaisinko nyt mennä katsomaan näitä tavaroita, mutta periaatteessa kannattaisi. Aika jännä, että se ei saanut tapettua mua. Kyllä se aika hyvin osuu silloin, kun mä olin vielä niinku... Kun mä juoksin. Se heti kun mä menin... Okei, mulla on tässä kyllä etuna tää pieni mäki tässä. Tää auttui kyllä hyvin. Täällä jää penkillärit naamaa. Kyllä mä menen kattoon ton kamat nopeasti, olisiko siellä ollut mulla jotain kyllä. Toivottavasti joo. Vektori auttoi kyllä hyvin. Hyvät laukaukset sain tän päähän ja... Mulla oli etuna tosiaan toi mäki, että sen oli vähän hankala ehkä osua. Katsotaan, että millä se mua oikein ammu. Olisiko toi M1 tai M4? Toivottavasti kukaan ei nyt hyökkää mun pimppuun. Ois aika ikävää. Mä en pandakea ota enempää, mutta tommoset. Back to the 3, kyllä kiitos. AQM, kyllä. Sitä mä oon tässä odottanutkin. Joo. Sitten mä otan vielä tuon holographic sightin minne AQM. Ja nää mä saankin nyt sitten heittää pois. Muuta tässä ei taida olla. Mitä mä tarvitsen. Ei. Nopeasti heitetään kudit sisään. Ja... Joo, nyt on aika hyvä. Nyt löytyy medkittejä, nyt löytyy panoksia, nyt löytyy AQM. Penkilärreitä, kun energiaa ei ole vaan. Nyt pitäis pärjätä taas jonkin aikaa. Saatiin parempi backpackikin, niin sekin on aika hyvä. 22 jäljellä meillä on yksi tappo, mä haluan toisen vielä taas. Mutta tässä vaiheessa peliä se on yleensä, top 20 on yleensä vaan ne parhaat. Tai sitten ne, jotka vaan kämppii. Mutta mä menisin vaikka tsekkaamaan tuommoista. Kyllä tässä kohtaa peliä tappojen saaminen on vähän vaikeampaa, koska muilla on aika hyvät aseet ja ne on myös aika hyviä pelaajia, ketkä selviyttää pitää. On 18 jäljellä. Playzonen takia kuoli 20 tietossa äskeisessä. Myös auto, mutta ei mulla ees molotovia, millä mä voisin sytyttää sen tulee. Mä en itekään nyt ota sitä sen. Kyllä autosta yleensä on hyötyä, mutta... Ei mun just nyt tarvitse siirtyä minnekin hirveen kauas, että... Ehkä. Ehkä mä pärjään ilman. Tässä pienessä mökissä. Aha. Joo. Mä jotenkin arvasin, että siellä on joku, koska tuo auto oli tuossa pihalla, mutta ei voi mitään. Joo. Mut mä en nyt tällä kertaa kuvaa yhtään enempää, että kaksi peliä pelattiin, molemmissa saatiin yksi tappu, ei sen kummempaa. Mutta mä nyt käyn keittämään itselleni kahvia ja alan saman tien editoimaan tätä, mutta ensi video on varmaan sitten 18 Foot Champions-palkinnot silloin joskus perjantaina. Saattaa olla, että kuva vaikka Fortnite tai jotain ennen sitä, mutta en lupaa mitään. Se on ensi kertaan tyyppi. Morjens!